Sziasztok! Terveisiä kaikille unkarilaisille ystäville Suomesta. Minä kuulin harmikseni, että Sellroosa-festivaalikin on jouduttu peruuttamaan koronan takia. Se on ikävä juttu. Minulla on paljon hyviä muistoja sieltä Sellroosasta. Olemme siellä Etcetera-kuoron kanssa ja Exitin kanssa viettäneet monia hyviä hetkiä. Monia sateisia hetkiä myös, mutta kaikki nekin oli oikein hyviä. Korona vaikuttaa täällä Suomessakin. Exitiltä loppu puoleksi vuodeksi kaikki keikat, samoin Etceteralla. Ja tässä on sitä välillä joutunut vaan kädet ristissä istumaan ja miettimään, että mitä tässä voisi tehdä. Hieno homma, että teillä on kuitenkin ainakin tämmöinen nettiversio tästä festivaalista. Ja teillä on hyvä aihe. Hän kantoi meidän kipumme. Ja itse asiassa siinä ollaan niin kuin oikein ytimessä. Nimittäin siinä on ensinnäkin se meidän suuri kysymys, se kärsimyksen ongelma. Miksi on kipua ja miksi Jumala sallii sen? Ja sitten siinä on samalla myös se vastaus. Hän kantoi meidän kipumme. Ja siinä itse asiassa on se suurin ero kristinuskon ja muiden uskontojen välillä. Voidaan ajatella, että ihminen on ikään kuin semmoisessa syvässä kuilussa tai kuopassa, eikä pääse pois. Ja sinne kuopan reunalle, sinne tulee hindujumalat ja sinne tulee Gautama Buddha ja sinne tulee Muhammed ja sinne tulee ateistit ja sinne tulee New Age-väki ja kaikilla on ohjeita ja neuvoja. Mietiskele enemmän tai rukoile enemmän tai tee sitä, tee tätä, ole hyvä ihminen. Ja näitä on, tämmöisiä neuvoja on loputtomia. Mitä tekee Jeesus? Jeesus itse hyppää sinne meidän luoksemme, siihen meidän kipuumme. Se on se Jumalan vastaus. Ja hän auttaa meidät ylös sieltä. Tämä korona-aika on opettanut mulle myös tästä asiasta, sillä noin 2 kuukautta sitten minulle soitettiin ja kerrottiin, että Exit-yhtyeen ensimmäinen basisti Arto makaa sairaalassa. Hänellä on korona ja tilanne on kriittinen. Ja niin siinä tosiaan kävi, että Arto kävi hyvin lähellä sitä kuoleman rajaa. Hän ei joutunut hengityskoneeseen, mutta siitä jo keskusteltiin. Ja tänään hän voi hyvin ja hänkin varmaan lähettää teille kaikille terveisiä. Mä soitin Artolle ja Arto sanoi, että siellä kaikkein syvimmällä kuilussa, kun tuntui, että jokainen hengitys oli semmoinen, että sitä ei jaksa enää vetää. Niin hän sanoi, että hän koki, että Jumala oli siellä lähempänä kuin koskaan. Ja mä haluan teillekin sanoa kaikille, muistakaa se, että sitten kun sä oot syvällä kuilussa ja sitten kun tuntuu, että ei ole valoa tai ei ole apua, niin Jumala on siellä sinun kanssasi. Se on Jumalan vastaus kärsimyksen ongelmaan. En pidä teille pitempää saarnaa, vaan ajattelin laulaa. Tämä laulu on vanha laulu ja ehkä te laulun osaattekin. Se syntyi 20 vuotta sitten, kun minä kävin siellä Unkarissa ja Romaniassa. Tämä pieni maa jalkojen alla, taivas suunnaton päällä päin, ovat seuranneet koko matkani ajan. Tämä pieni maa kaikkialla, ystäväni on tänne jää, kunnes askeleet vievät viimeisen rajan. Jalat pidän muussa maailman, katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani perässä. Olen kansalainen kahden maan, pojalat pidän mullassa maailman. Katsellani taivasta tavoitan, tiedän minne matkaani kerässään. Olen kansalainen kahden maan. Olen tuntenut tuulen tuoksu, kuullut aaltojen pauhinan. Olen nähnyt sen, kun sataa
valkoista lunta. Olen huomannut ajan juoksun, nähnyt varjojen kasvavan, mutta pelkää en. Unelmani ei ole unta. Labaima följt där meri, där kintet en falsala dansegi. Tudo merra visa savandolas, att serras åt honom ketorsa. Hey, labaima följt där meri, där kintet en falsala dansegi. Tudo merra visa savandolas. Att serra azot honom ketorsa. Att serra azot honom ketorsa. Att serra azot honom ketorsa. On vielä yksi laulu, minkä mä haluaisin teille laulaa. Ja minä olen kuullut, että te tämänkin osaat. Kuulin tämän nuorena poikana Afrikassa ja toin sen Suomeen ja se on kuulemma unkarinkin levy. Ja sehän menee näin. Nyt kiittäkäämme suuta, Herrahan meidät luonto. Hän rakkautta tarjoaa ja korilleitä koditon. Nyt kiittäkäämme suuta, Herrahan meidät luonto. Every nation.